Mitäs Martti? Palataan tämmöiselle traditionaaliselle linjalle, koska yleensä ei ole. Rauhan hieroja ei ole niinkään palkittu, vaan osapuoli. Kirjakerhossa 13. Älä päästä ketään. The Norwegian Nobel Committee has decided to award the Nobel Peace Prize for 2008 to Martti Ahtisaari for his important efforts on several continents and over more than three decades to resolve international conflicts. Du har ju varit kandidat tidigare också. Varför tror du fick prisen akkurat i år? Jag tror nästan att när man tittar detta år, jag har fått många pris under det här. Och den sista för det bästa var ju den här mänskliga priset. Ahtisaaren tiedotustilaisuus presidentin linnasta puolestaan on kuultavissa Radio Suomessa kello 16.30. Mä haluan sekä omaista että Suomen kansan puolesta lämpimästi onnitella Nobelin rauhanpalkinnosta. Kiitos. Yes, thank you for your greetings and congratulations. Antoi mitään rauhaa rakkautta. Epärauhassa. Aamen. NATO Review. No. Sitten tää on semmonen Al Jazeera, joka ehdotettiin haastattelua aika Lontoossa, mutta ne ei pystynyt sitä ottaa vastaan. Mä sanoisin melkein ei. Niin on, mutta et siis se on semmoinen niinku jatkuva pyyntö, mutta he haluaa haastaa sinua niinku, siis konflikteihin liittyen lähinnä Somaliaan. Ja sitten silloin kun mä asuin New Yorkissa, niin silloin tuli seurattu kohtalaisen hyvin. Meitä oli sen verran siellä väkeä, että mentiin yhdessä ja mä kävin jopa Washingtonissa muutaman Rangersin matsin kanssa. Miten sitä malttaa olla täällä katsomassa? Täytyy sanoa, että kyllä helpompaa jotta se on tuolla pelaamassa sitä. Täällä jännittää niin paljon enemmän.